No hei! No hei! Nyt onkin vähän uudempi Emma ja mahtako olla ihminen ollenkaan? Hei! Niin, mulla tuli vähän mieleen, että tätä olisi toivottu, mutta mulla tuli myös samaan aikaan mieleen sitten, että muistuttaa hieman erästä naistubettajaa, jota on epäilty robotiksi. Hän on yhtä luonteva kuin Emma tässä. Eli siis pelataan nyt semmoisella 20. Mä en edes kattonut, mistä me lähdettiin liikkeelle. 70 lähdettiin liikkeelle. Ja jos näyttää siltä, niin me voidaan kyllä vähän ehkä löysätä sitä sääntöä. Mikäs valita? Otetaanko täti? Tämmöisellä 50 sentillä voisi ottaa tärin. Ota täti. Asetta punaisen linnun, että pieleen olisi mennyt sekin. No, ei voi mitään. No sitten huomenna venetsialaiset. Oletteko odottaneet kovasti? Onko suunnitelmia? Suunnitelmia venetsialaisille. Tällaiset mökkimaisemat pikkuhiljaa, saaristolaismaisemat vaihtuvat pikkuhiljaa sitten syksyn sateisiin ja lehdet kellastuvat. Ja lakkaakin näyttää löytyvän ja niitä kantareilla ja nyt ne ei ole tatteja. Seille lakkaa tuo herraseni. Eikö ole? Ei. Ei olekaan, onko ne jotain tyrnejä? Oh. Kappas. Se on mistossa mitään lakkoja. No niin, ei olekaan. Saisi tuohon keskelle tuo free. Testipelinä aikaan tuli semmoinen. Niin käpysiä ainakin. No niin, mutsikkaa. Eikö toi ole voinut olla voittolinja? Otetaan voitot talteen ja metsästetään sitä bonusta. Ja onko siellä vielä kesälomalaisia? Niin, niitäkin voi vielä olla. Opiskelut taisi alkaa niille, jotka opiskelevat. Mä otan tosta keskeltä aina, ei tästä tommosia 50 sentillä häviä mitään, paitsi se 50 senttiä. No ei, no tuplataan toi ja nyt otetaan, sä saat valita. Lintunen täältä näin, vaikea valinta. Musta. Musta. Jes. No ei oo. Niinhän mä sanoinkin, että testipelin aikana, kun sä ihmettelit, että taas kun sä saat jotain sieltä, niin testipelin aikana tuli vaikka mitä. Sitten kun oikealla rahalla pelaa, niin nada. Mitä meinasit sanoa? Meinasin sanoa, että tästä Emmasta saisi kyllä helposti modattua semmosen vuoden aikaan vaihtuvan teeman. Niin, se olisi ihan hauska. Pikkusen erilainen tausta ja sitten vähän eri noi kuviot. Mut mä oon silleen, okei, vähän hämää se, että ne on englanniksi nämä termit tässä pelissä, mutta nyt voisi tulla. Anna nyt. No niin, yes. Testipeleillä tuli 24 eukkaa eukan panoksella. Nyt voisi tulla joku semmoinen samanlainen. Juhu. No niin, sitten valintoja. Tuosta keskeltä. Pitäisi tulla summia mieluummin kuin näitä symboleita. Mä valitsen tästä tuon. Ei, noita ei saisi nyt tulla. Otetaan ensin niin kuin rahat pois täältä. Ei mitään. Nyt sit se viimeinen rahas. Kato! Siellä olisi ollut 20 piilossa. Ei. Siis näin justiinsa. Joo. Okei. Mutta toivotaan, että se antaa nyt tuolta noita hyviä. Mikäs noista muuten on paras? Sticky Wild on ihan hyvä, mutta mä tykkään sit Wildavasta enemmän, koska se antaa lisäkiekkoja. Mutta
se nyt ainakin pysyy tossa noin. Sinne. No nyt annat sen siihen keskelle, tai no, toivottavasti toi nyt auttaisi edes vähän. Ei auta, meillä loppuu kiekat kuule kesken. Mitäs tää meinaa? Nyt on jotain chansseja. Tulee pullo. Glug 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 glug. Joo, hyvä. Tulee vähän isompi voitto. Yes, 375. Yes. Hyvä, hyvä. Viimeinen kierros. Mysteerosymboli, mitäs se meinaa? Ois nyt joku hyvä siinä. Anna joku hyvä siinä. Ois nyt joku hyvä, koska se on voittolinja. Käpyjä antoi. Ylläri. Okei, näköjään siinä. Ootko se silti? Auttohan se. Yes. 52,5 euroa. Noniin. Juhuu. Juhuu. I need your jacket and motorcycle. Get to the chopper. Mikä voi olla vähän on pitkät pihot, on olen tehnyt vähän liian pitkää työpäivää nyt. Ei ole aivan toinen. Onko se satanen raja nyt meillä? Joo, pelataan tuohon sataseen, koska sieltä tuli siinä testipelinkin jälkeen, niin bonuksen jälkeen tuli sitä joku stacker, mikäli symbols. Kysymys vaan, että maltatko lopettaa siihen sataseen? No pitäähän sitä joskus ottaa takaisinkin päin, koska veikkaus on vienyt meiltä aika paljon. Mm-hmm. Onhan tuossa tuota lottoakin laitettavana vielä. Että... Lopeta, kun olet vielä voitolla, niin mekin aiomme, koska tota, kyllä nämä pelit omansa ottaa takaisin. Ei tämmöisiä voittoja kovin usein. Niinpä. Kokeillaan tuosta ottaa tuosta helpot 4. Punainen. Ei ollut musta. Pitäisikö ottaa talismaania tähän loppuun vielä? No voidaan ottaa. 50 senttiä. Joo, otetaan vaan. No otetaan vaan. Blim, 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 blim. Onks tää... 40 senttiä. 50 senttiä. No niin, se on yleensä ollut meillä se. Mä en oo tiennytkö, että tässä on näin paljon. Siinä on jo hassusti näitä tota panostusmahdollisuuksia. Noni, heti helpot vitsi. Voin ottaa alta ja voin ottaa. Pelataanko tätä? Siinä olisi tuplauskin. Niin olisi ollut, mutta en mä uskalta. Nostetaan panosta ja pelataan vitosella, eiks niin? Joo. Tai vitosen edestä ainakin. Sataseen. Ja 100 euroa. Jos. Tuplaukset. Ai joo, mitä mä nyt sekoilen? Kruuna. Ui, kun meillä on onnea tänään. Onnea tänään, jos pitää uskaltaa tuplata isompia. Kuinkahan monta tuplausta on mennyt vinoon tänään jo? Nyt leppikset. Mitä ihmettä tapahtuu? No ei se mitään, pelataan. Sataseen edelleen. Onnikin satoa. Ihan tulee onni kuule. Eipäs manailla. Kolikeita. Oi. No niin, siihen se onni loppui nyt sitten. Tules nyt sieltä. No tää on just hyvä. No niin, apila. Hei, hevosen kenkät. Otetaan tommonen yksi riskituplaus. Haluatko valita? Mä sanoisin, että nyt se on klaava, mutta... mutta se ei välttämättä ole. On tai ei. Ei, katku meni ohi. Joo, se olisi kiva, jos saisi sateenkaaren ja pääsisi vielä pyöräyttämään. Se olisi aika jännää. Onko tässä nutkea? Tää. Ei ole nutkea. Nyt uutta. Kenkää. Ei. Sieltä. Onni siellä hymyilee.
Huh. Kuka sen saa kiusata? No kiusata. No. Tähteä. No, it's something. It's something. Yksi pyörätys lisää. Kyllä. Lisää kolikoa. Ei. Heppistä. Oh, nyt se onni tuli siihen. Nyt jo. Tää oli sitten viimeinen. Olle. Niin, tää on viimeinen. Oi. Joo, mutta näin on näppylät ja kerrankin tuli vähän voittoa sitten. Eli se on nyt sitten... Seitsemästä kympistä lähettiin, niin 30 voittoa. Noniin. Joo. Ihan jepa. Ihan jepa. Mennään tuhlailemaan lottokubongeihin, mistä tää porunkoita menee. Se olisi mitään isoa nyt. En mä tiedä, täytyy katsoa. Meidän no laitetaan vaan. Me vaan laitetaan ja sitten mitään ei koskaan tule. Niin tää on ehkä nyt, kun on siirtynyt tähän nettilottoomiseen, niin sitä tulee laitettua, että normisti ehkä ei välttämättä tulisi pistetty vasta sitten, kun olet vähän isompaa potissa, joo, niin sit vasta jaksaa kävellä kiskalle. Kyllä. Ei muuta kai, kun huomenna paukutellaan, niin paukuttelemisiin. Jees, hyvää venetsialaista ja hyvää viikonloppua ja laittakaa pelitoiveita tulemaan. Joo, kyllä me niitä jollain aikataululla aina sitten pelataan. Katsotaan tietysti aina mikä fiilis ja mitä on viimeksi pelattu. Mm. Jees. Mukavaa viikonloppua. Moi moi. Yes, moi moi.